Hei rakkaat katsojat, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt mä ajattelin laulaa yhden ikivanhan aidoslaulun teille. Mä oon siis aina halunnut laulaa tälle tänne YouTubeen ilman säästöstä, mutta nyt vaan vasta uskallan tehdä se, kun ei oo rautoja ja se on rupeaa muutkin rullaamaan vähän paremmin. Kaikista vastaiskuista huolimatta. Mutta joo. Ja kyse on siis Adosin haaveista totta, joka on julkaistu 2005. Eli siitä on melkein 15 vuotta aikaa, tai siis vähän yli. No, mä aloitan nyt. Niin, hauraita on kaikki, jotka haaveilee. Ja minä olin yksi murtuneista. Niin kylmiä on aamut ja sielu palelee, ja harteilla tieto paremmasta. Mä tartuinkin hetken, päätin en jää makaamaan. Mä tuulen turhaan ja katso mua nyt viimein laulassaan. Mä teen haaveistani totta, mä teen. Pienenä ihmisenä suurta, tiedän et valmis sen vieläkään oo. Joku päivä lähempänä aurinkoa. Älä sano, että pelkäät ottaa askeleen. Sen, jonka suuntaa vieläkään et tiedä. Älä katso muiden suuntaan, vaan päätöksesi tee. Vain niin saat kaiken irti elämältä. Mä tarttuinkin hetkeen, päätin en jää makaamaan. Ja katso mua nyt viimein laulassaan. Mä teen haaveistani totta, mä teen. Pienenä ihmisenä suurta. Tiedän, et valmis sen vieläkään oo, joka päivä lähempänä aurinkoa. Nyt mennyt eilinen, jo jäädässä sen voi unohtaa. Ja kääntää sivun kohti parempaa, nyt suuntana on. Suuri tuntematon, se mun nähtävä on. Mä teen haaveistani totta, mä teen. Pienenä ihmisenä suurta, tiedän et valmis sen vieläkään oo. Joka päivä lähempänä aurinkoa.